Aloitin ramirentillä 2002 ja silloinen Telinen Rami Oy järjesti telineasentajan kurssin, johon osallistuin. Ja kurssin kesto oli noin 3 kuukautta, josta työharjoittelua oli 2,5 kuukautta. Siitä asti ollut alalla, eli 23 vuotta telinealalla. Edennyt apumiehestä, telineasentaja, nokkamies ja nykyään työjohtaja. Telineasentajan koulutus on suunnattu työnhakijoille tai vaikka alanvaihtajille ja koulutus pitää sisällään hyvin paljon työturvallisuusasioita. Telineasentajan työ on tavallaan hieman vaarallista työtä. Täytyy noudattaa tinkimättömästi kaikkia sääntöjä. Telineasentajalta vaaditaan hyvää fyysistä kuntoa ja korkean paikan kammoa ei saisi olla, koska työskennellään korkeissa paikoissa ja korkealla telineellä, missä ei vielä ole varsinaisia putoamissuojaimia muuta kuin omat henkilökohtaiset putoamissuojaimet eli valjaat. Lisäksi telineasentajan ammatti sopii ihan sukupuolesta riippumatta kenelle vain, kunhan on kiinnostunut alasta ja kiinnostunut nimenomaan oppimaan telineasentajan työn. Koulutuksen läpikäyneet henkilöt työllistyvät hyvin. Työharjoittelun kautta kokeneempien asentajien matkassa ollessa koulutetut oppivat perusteet. Telineasentajista on yleisesti pulaa tällä alalla. Yhteistyö toimii Suomen ammattiakatemian ja Paronan kanssa sillä tavalla, että teemme yhdessä tämän koulutuksen. Ramirent ottaa työharjoitteluun ja pyrkii työllistämään kaikki koulutuksen suorittaneet työntekijät koulutuksen jälkeen. Ja erittäin hyvä kokemus on näistä koulutuksista ollut aikaisempina vuosina. Paronan rakennus hoitaa työntekijöiden työsuhteen ja varustuksen kaikin puolin koulutuksen jälkeen. Mikäli tunnet mielenkiintoa alaan ja haluat oppia uutta ja haluat, että yksikään päivä ei ole täysin samanlainen, hae koulutukseen ja työllisty.